Voi vittu, että kyllä vituttaa niinku ihan kaikki tälleen normaalissa elämässäkin, kun et joutuu maksamaan laskuja ja kaikkea muuta paskaa. Sanois muuta. Ja vittu sitä on itse miettinyt, että miten nykyaikana kaikki vituttaa. Mitä helvettiä, drone? Mitä vittua? Painu helvettiin siitä. Painu vittu. Pyöri. Nonni. Piipputki. Tervetuloa Piipputkeen. Tämä on sellainen kanava, missä tullaan käymään asioita, mitkä meitä vituttaa. Kuten nytten teknologia. Teknologia. Jep. Ja ihminen on keksinyt hirveän hienoja teknologisia keksintöjä. Kuten esimerkiksi ihan sieltä aikojen alusta, kun keksittiin tuli, saatiin itsemme lämpimäksi ja ruuat valmistettua. Ja sitten me ollaan keksitty talot, joihin saadaan tietysti lämmitys ja puhdas vesi tulee meille sinne ja näin poispäin. Ja sitten me keksittiin se hieno keksintö kuin muovi. Ei saatana. Joo. Muovihan hajoaa semmoisiksi pieniksi paloiksi, mikromuoviksi ja meillä on sitä nykyisin ihan joka paikassa. Ja tästä tulikin mieleen semmoinen oma kokemus, kun kävin hammaslääkärissä ja hampaita piti paikata ja ne kertoi, että ne laittaa kovaa muovia suuhun. Mutta kysyin, että mikä tässä on tää homma, että eikö meillä ole se muovi on niinku ongelma tässä maailmassa, että mikromuovia on joka paikassa, että minkä takia me laitetaan sitä muovia suuhun? Vastasivat vaan, että hyvä kysymys. No ei se puole. Yksi sellainen ehkä hienompia innovatiivisia keksintöjä muovin osalta oli, kun kerran näin, että yhdelle banaanille oli tehty kotelo, muovikotelo, että se säilyy paremmin. Ei saatana! Aivan loistavaa ja samaan kategoriaan kuuluu myöskin mandariinin kuoriminen ja laitetaan se muovirasiaan. Oho, ei jumalauta. Ihmiset on ihania olentoja. On, siis arvan mikä tässä on kaikista hauskinta. Jotkut ihmiset vielä ostaa näitä perkele turhapäiväisiä laitteita tai muovihökötyksiä. Nimenomaan ja sitten kuitenkin ollaan keksitty näitä korvaavia vaihtoehtoja. Esimerkiksi muistaakseni jostain sienestä saadaan jotain muovin kaltaista, se hajoaa sitten maahan käytön jälkeen. Ja samoin taisi olla jostain levästä, voidaan valmistaa pakkauksia, mutta onko niitä yleisesti käytössä missään? Ei vittu, eihän me sellaisia voida ottaa, kun ne on liian hippituotantoa. Ei saatana, ei missään nimessä sellaista paskaa. Saatanan muovia lisää mereen ja ilmaa ja kaikkialle. Kyllä. Eräs ihana kokemus oli, kun olin Indonesiassa reissulla, käytiin surffaamassa ja että pääsi niille hyville aalloille, niin täytyy kiertää sieltä semmoisen muovilautan läpi uida. Se tuntui todella ihanalta ja ei ällöttävältä lainkaan. Niin, kumminkin se oli vielä muovilauta. Se oli muovilautta oikein. Niin, mutta siellä surffaat muovilautan ohi muovilaudalla. Juuri näin. Ja sitten päästään siitä oikeastaan näihin biohajoaviin pusseihin, jotka ilmeisesti aika huonosti hajoaa sinne biojätteen sekaan. Että siellä ne menee vaan pieniksi paloiksi ja leviää ympäristöön. Toivottavasti madot saavat siitä hitokseen itselleen herkuteltua. Et kyllähän luulisi sellaiset muovipalasesta mahan täyttyvä. Just näin. Mutta siis on meillä oikeasti myös hyviäkin teknologisia keksintöjä, kuten tietokone. Tietokoneessa ollaan saatu paljon elämämme aikana hyötyä. Esimerkiksi on meillä keksitty vaikka mitä hienoja asioita siellä. Niin internetti on nykyään ja sillä saadaan kätevästi oltua yhteydessä muihin ihmisiin ympäri maapalloa ja tietoa saadaan paljon internetistä. Ja Pelaaminen. Taskupiljardin pelaamisen helppous voi päästä aikuisviihde sivustoille. Itse en käytä moisia. Se on hyvä hiljaisuus. Joo, ja sitten se spämmien määrä kaikilta sivustoilta. Erehdyt johonkin laittamaan jonkun hyväksynnän tai ihan mitä vaan omia tietoja, niin sieltä rupeaa tulee sitten kaiken näköistä mainosta ja ehdotusta, että tilaa sitä ja tätä ja tuota ja osallistu meidän kyselyihin ja ynnä muuta.
Niinpä. Vanha kun on Mr. Gerhard tulee aina siellä niin aikuisviiden sivuista. Hyvin ärsyttävä. Ja itse en tiedä siis, kun on vaan kuullut juttuun. Kyllä. Siis niitä on ihan järkyttävästi. Ihan sama minne sivustolle siihen meet. Jos se meinaat yrittää, niin kuin, että nyt otetaan asia ilmaisesti jostain. Meet vaikka katsomaan, että nyt, että meenpähän katsoo nyt NHL-peliä ilmaiseksi striimiltä. Niin kyllä sieltä tulee nimittäin niitä mainosta ja spämmiä tulee nimittäin 1 000 000 kappaletta. Ja aina kun se olevinaan painaa sitä vitun ruksia, mikä poistaa sen mainoksen. No poistaa sen, mutta se heittää sut sinne mainostavalle sivustolle. Ei sitä raivon määrää, mutta kyllä. Pakkohan jotenkin on elää spämmäämällä vaikka. Spämmäämällä. Ja onhan nämä teknologiat tosi hyödyllisiä, että puhelimella on helppo olla yhteydessä kaverien kanssa ja niin poispäin, mutta mistä vitusta ne markkinoijat saa ne numerot aina? Jatkuvasti tulee jotain mainosta, hanki uusi puhelinliittymä tai sähkösopimus tai jotain muuta vastaavaa. Että... Minulle ei tule niitä mainoksia, se osallistut arvontoihin. En osallistu mihinkään arvontoihin. Jumalauta, sitten tämä onkin asia erikseen. Me on aina tehnyt johtopäätöksen, että ihmiset osallistuu arvontoihin, kenelle tulee noita mainoksia. Olen ollut väärässä. Jotain muuta kautta kaivaa tiedot, mutta tämmöistä tämä nykyaika meillä. Ja sittenhän me hienosti päällystetään kaikki meidän laitteet sillä muovilla. Se on tosi kätevä aine. Hienosti ryöstetään maapalloa sen omasta öljystä ja tehdään niistä sitten tämmöisiä käteviä, halpoja kuoria meidän laitteisiin. On. Minullakin on tässä näin nyt tämä minun puhelin, niin on, mikä nyt toimii nyt valitettavasti kamerana. Siinä on tuollainen suojakuori, muovinen, mikä se kun tippuu kerran, niin sitten se on sillä selvä, se räjähtää sitten se kuori. Mutta siis eipä hajo puhelin. Ei hajo puhelin, mutta se suojakuorikin täytyy erikseen hankkia. Ja hei, sitten minä olen ihan sitä mieltä, että jumalauta, jos dinosaurukset kuolee ja ne tuottaa meille se öljy, niin kyllähän parempi, että ne on jotenkin hyödyllisiä meille vielä. Tästä tuli hauska meemi mieleen, jossa siis mies miettii, että kun öljyä otetaan sieltä maasta ja siitä valmistetaan muovia ja sitten tehdään muovidinosauruksia, leluja. Niin nehän on aitoja dinosauruksia. Niinpä! Jumalauta, vähän vaan hiljaisempia tapauksia. Tai emme tiedä, luulisi, että ne oli jotenkin äänekkäitä ne dinosaurukset. Joo, ja sitten mennään näihin ihmiskunnan hienoihin keksintöihin. Esimerkiksi hehkulamppu, joka aikoinaan keksittiin ja olikohan se nyt tyyli joku maailman ensimmäinen hehkulamppu, mikä edelleenkin palaa. Kyllä. Saattaa olla yli 100 vuotta jo palannut. Jos minä ihan muistaisin jopa oikein, niin se oli jonkun vanhan palolaitoksen tuolla varastotilassa. Sitten löydettiin, se oli, että se oli vielä vähän niin kuin oli laitettu ihan täysin niin muurattu umpeen se tila ja sitten sieltä vaan löydettiin, että perkele, täällä lamppu palaa vieläkin. Se oli justiinsa suunnilleen, oliko se ihan 20-luvulta lähtien on palannut se lamppu. Joo, niin taitaa olla. Ihan niin kuin järkyttävää hienoa, mutta tästähän päästään itsessään sitten laitteiden käyttöikään. Että auta armias, kun sulta umpeutuu se 2 vuoden takuu, niin se laitteen käyttövoima eli savu purkautuu siitä laitteesta ja laite ei enää toimi. Nimenomaan. Meillä on voisiko sanoa, että viimeiset 3 vai 4 puhelinta jopa välittömästi kun takuu loppuu. Minusta tuntuu, että välillä niihin laitetaan joku pikkupommi, mikä vaan silleen 2 vuoden päässä laitettu aika ja näin, että sitten se räjähtäpä. Kyllä, just näin. Ja tämähän on varmasti niin kuin joku keksinyt tämän aivan upean markkinaraon, että jos laite ei kestä liian kauan, niin joutuu ostamaan aina uuden laitteen. Että olisihan se kiva, jos meidän laitteet kestäisi, mutta joskus minä luin jonkun tyyppisen tällaisen asian, että just se kato, kun se lamppu oli aikoinaan liian kestävä, niin sitä oli pakko alkaa heikentämään sitä niin tuotannollisesti, että se saadaan kulutusta siihen lamppuihin. Nimenomaan. Mitäs siitä nyt tulisi, jos ostat kerran yhden laitteen ja se kestää koko eliniän? Mieti. Kuinka monta laitetta saat myytyä? Niinpä, voi herranen aika. Sitä olisi ihan köyhänä, kun keksii jonkun tällaisen hyvän jutun. Niinpä. Aina pitäisi keksiä ihan uusi innovaatio, mutta ei, onneksi me voidaan
keksiä hirveän hyviä ominaisuuksia myöskin laitteisiin ja joka vuosi myydä sitten uusi laite, jossa tämä uusi hieno ominaisuus on. Tai poistetaan niitä hyviä ominaisuuksia laitteista ja lisätään niitä sitten myöhempiin versioihin. Niin kuin viime jaksossa vähän puhuttiin. Siitä puhuttiin kyllä. Toimintojen nimeäminen. Ei herra jumala. Tietokoneeseen Tää saa näkemään punaista. Nimittäin semmoista kapulakieltä käytetään kaiken maailman ohjelmistoissa, käyttöjärjestelmissä, että kuka oikeasti tietää, mitä ne tarkoittaa, jos et ole opetellut ulkoa sitä helvetin ohjekirjaa, joka sen laitteen mukana tulee. Ja suomalainen mies ei lue ohjekirjaa. Ei helvetissä. Esimerkkinä tietokoneessa etsin ihan vaan, että missä on tiedostokansio, missä on lataukset ja näin poispäin, niin ette ikinä arvaa, minkä nimisessä kansiossa se sitten oli. Eikö se pitäisi olla vaan tiedostot? No näinhän sitä voisi kuvitella, mutta nimi oli siis resurssien hallinta. Näinkin upea sana, resurssien hallinta. Kuulostaako se siltä, että lataukset löytyy tästä kansiosta? Mitä vittua? Siis aikoinaan minä muistan tänään, että resurssien hallinta tapahtui silleen niin, että se menit sinne niin resurssien hallinta, se pystyt siellä niin kuin yksi kerrallaan nappaamaan tiedosta ja poistamaan se kokonaan sieltä tietokoneelta. Mutta jos se on nykyään muuttunut tohon, niin ei saatanaa. Joo, sieltä löytyi kaikki sovellukset ja tämmöiset. Se pystyt pysäyttämään sen toiminnon, jos se ei vaikka toiminut ja käynnistämään uudelleen ja näin poispäin. Mutta ilmeisesti se ei tarkoita enää sitä, mitä se ennen tarkoitti. Ei saatana. Se on kyllä tämä meidän kielikin hieno teknologia. On näköjään. Tunnusten luominen. Tunnusten luominen. Ai. Oisko? Itsehän niinku kaikista eniten ärsyttänyt sen, kun siellä luet ne tunnukset, niin ne on nimimerkkiä, se pitää olla aina jotenkin luova, että vaikka että Kivesmoukku 68 tai joku tollainen noin, että sitten ettei tietenkään muilla ole samanlaista. Mutta sitten tulee tää näin, että sinä menet sinne niin kirjautumaan sinne, niin lisäämään itsesi siihen, niin rekisteröitymään, niin sinulle tulee tällaisia kysymyksiä, oletko botti? Sitten joutuu painamaan niitä vitun tyhmiä kuvia, missä näissä kaikissa näkyy auto, missä näissä kaikissa näkyy kissa. Sitten välillä liikennevalo. Niin, sitten välillä ne on sellaisia, että vittu siellä ei ole edes ollenkaan siinä kuvassa mitään perkeleen liikennevaloa tai tälle. Et laitetaanpa uusi kuva. Tai sitten yhdessä kuvassa näkyy ihan pikkasen siellä nurkassa sitä, niin onks tää nyt? Niin. Onko se tässä kuvassa vai eikö se ole tässä kuvassa? Juuri näin. Ei saatana. Sitten yksi sellainen, mikä, että halutaan varmuudella tietää, oletko sinä, kun sitten jos esimerkiksi unohdat käyttäjätunnukset tälleenä, niin laitetaan lisäkysymys sinne. Niin. Mikä on sinun äitinimi? Mikä on sinun kissan syntymäaika? Tällaisia näin, että herranen, ei siis jumalauta. Mutta loppujen lopuksi tämähän on aika suorasukaista, että sinänsä on helppoa rekisteröityä kaikenlaisiin sovelluksiin ja mitäs nämä nyt onkaan. No ihan mihin ikinä rekisteröidytkään, niin yllättävän helppoa sinne on rekisteröityä, mutta sitten jos haluat poistua sieltä, poistaa sen oman käyttäjäsi, esimerkiksi nimeltä mainitsemattomissa sosiaalisen median alustoissa, niin saat ehkä jonkun ihmeen kaupalla löydät joidenkin hemmetin linkkien kautta sen, mistä saat poistettua sen oman käyttäjäsi ja oot olevinaan niin kuin poistanut, mutta sitten kun meetkin takaisin, niin hupsista, tässähän tämä sinun vanha käyttäjäsi onkin, haluatko kirjautua takaisin, tervetuloa. Niin, että oliko se poistettu ikinä? No ei tietenkään. Ei saatana, kunnon kusetusta. Kyllä. Noniin, mennään eteenpäin. Mutta sitten päästään tähän tämmöiseen ihmisten kilpailuhaluun. Että laitteita kun luodaan uusia hienoja teknologioita, niin ei helvetissä sitä voida sovittaa yhteen niiden entisten laitteiden kanssa, eikä varsinkaan kilpailevien yhtiöiden kanssa. Samoin ei voi niiden laitteiden kanssa yhdistää omia laitteita. Sinun pitää aina keksiä joku vitu adapteri tai jonkun sortin muunnin, että se voit niitä tiedostoja liikuttaa edestakaisin tai jotain tällaista.
Joo, esimerkiksi tämä näin, että Androidilla ja Applella on ollut aina sellainen ikuinen sota, että perkele, niitä pitää tehdä aina erilaiset latauspiot, paitsi nytten ne on vihdoin ja viimein yhdistänyt voimansa ja kummallakin on samanlainen latauspiu. Vihdoinkin USB-C on pelastanut meidät. Näin on. Mutta edelleenkin, niin helvetti, että voidaan tehdä hankalaksi niin kuin asiat vieläkin kaiken puolin näissä vitun liittämisessä toiseen laitteeseen. Kyllä. Siis herranen aika. Ihan niin kuin siellä niin kuin suoraan sanotaan, että voisitko vaihtaa siihen Applen laitteeseen, koska siinä olisi paremmat äänentoiset ja muut. Haistakoon vittu, ei varmana ole. Se on edullisempikin ollut joku toinen JPL-kaiuti kuin Apple-kaiuti. Kyllä, ja piuhat on yhteensopivia, mutta auta armias, jos haluat jonkun kuvan siirtää vaikka Androidilta Mac-tietokoneelle, niin ei vittu. Se on kyllä sellainen satana. Se aiheuttaa harmaita hiuksia ja verisuonet puhkeilee päästä ja hyvä, ettei laitteet lennä seinään. Joo, mekin oli lähellä irrottaa omaa hammasta, kun minä tajusin, että vittu, että miten se toimi. Se oli sellainen 2 tuntia hakkasi päätä seinään ja sitten tajusin. Verta tirsku. On nää ihania. Ei sen puoleen voisi olla ehkä joku fiksumpikin käyttää näitä tietokoneita, mutta valitettavasti ne on tehty kaikille. Nimenomaan. Netin katkeilu, ai saatana! Se on kyllä sellainen homma. Jumalauta, internetti kun siellä käytät, just silleen otollisella hetkellä, esimerkiksi soitat puhelun, niin se puhelun aikana alkaa yhtäkkiä ja sit kuuluuko halo, aina samat vitun ruljanssit. Ja se on nykyään niinku, se on melkein jatkuvaa. Tää on vitun tyhmää, että ensinnäkin puhelimella, millä minä soitan nykyään, niin on melkein järkevämpää soittaa WhatsApp-puhelu, että se toimii paremmin. Mikä vitun logiikka tässä on? Ja mitä enemmän aika menee eteenpäin, niin sitä enemmän ihmiset keksii uusia asioita ja asiat menee vaan monimutkaisemmiksi ja vaikeampi käyttöisiksi, kun eikö sitä pitäisi mennä ihan toiseen suuntaan. Että helpompi käyttöisiä, helpommin ymmärrettäviä, kaikki osaavat tätä laitetta käyttää, eikä silleen, että sinun täytyy etsiä ne toiminnot jostain aivan vittu käsittämättömän omituisten linkkien sanojen takaa, että täältäkö se löytyy se perustoiminta, mikä yleensä on ollut silleen siinä ihan ensimmäisessä palkissa suurin piirtein. Ja sitten kun ensinnäkin vielä se, että sinä kokeilet, teet jotain, vaikka käytät jotain sovellusta, ja sulla on itsessään tärkeää tiedostoa, sinä olet käsittelemässä, niin siellä menee ihan peukkusuuhun, kun tekee yhdenkin väärän liikkeen, niin saattaa hävitä koko vitun tiedosto, jos sinä et tiedä, mitä sinä teet. Niin ei jumalauta, eikö se voisi yksinkertaisesti näin olla? Mutta kun ymmärrän kilpailevaa yhteiskuntaa ja tälleen, mutta kumpa kaikki vaan tajuaisi sen, että tehdään yhdessä samanlaista vitun materiaa, niin kaikki vittu pääsee helpommalla. Ja kuinka pitkällä oltaisiin teknologisissa innovaatioissa, jos kaikki tekisi yhteen? Nimenomaan. Yhdessä työtä, yhteistyötä, koko ihmiskunnan eteen. Mutta ei. Oma perse ensin. Kyllä minä haluan saada ne kultaiset henkselit itselleni. Kultaiset henkselit ja kultaiset hammaspaikat pitää olla. Ai vittu, sellainen olisi kyllä kivaa. Olisi kyllä kiva, mutta tälleen vähän köyhempänä ihmisenä se on nyt kova muovia sitten. Niin. Joka hörpylä mikromuovia jää tonne noin. Toivo sitten, että joku päivä se paskanat sitten muovihaaruka. Oma varainen sitten niiden ruokailuväliin. Niin, menomaan. Sitten joku toinen kertainen lusikka. Oi herra jumala. Kyllä. Sitten onkin virallisten sivujen luotettavuus. Kyllä, päästiin taas näihin käyttöjärjestelmiin. Että esimerkiksi erilaiset pankkien sivustot, niin mielelläänhän niin toivoisi, että ne on mahdollisimman luotettavia, kun näitä kaikkia huijaussivustojakin on, jotka vaikuttaa samankaltaisilta, näyttää vähän samanlaisilta. Niin sitten näillä oikeilla sivustoilla muutetaan sitä vittu ulkoasua jatkuvasti. Pitäisikö minun nyt luottaa, että tämä on nyt varmasti se sama ja oikea ja luotettava paikka, jossa asioin? Niin, siis tuo on ihan sama kuin Jussa ihmettelee itsekin, että nuo aikuisviidesivut kun tekee samaa, ei minä enää voi luottaa mihinkin. Siis joku kertoi minulle siis näistä. Juu, taas päästiin sinne.
ei tiedä, mihin voi enää luottaa nykyään. Tosiaankin, että jos sulla on esimerkiksi joku pankkisovellus, niin koko aika tulee näitä päivityksiä perään. Ja siis ei siinä mitään, totta kai päivityksiä pitää tulla, että on turvallisempaa käyttäminen. Mutta kun siinä alkaa vaihtumaan se ulkoasu, niin sitä ei enää ihminen alkaa miettimään, että ei jumalauta, onko tämä nyt se oikee, vai onko tämä nyt vittu vaan joku perkeleen huijaussovellus. Mutta ei sen puolen, eihän meillä niin vittuksen rahaa ole, että se väisi vaan pari euroa sitten se on kyllä totta, mutta näin vähän rikkaampia ihmisiä ajatellen. Niin, aina me ajatellaan rikkaita ihmisiä ekana. Kyllä, rikkaat ensin. Näin on. Mutta yksi sellainen hienoin ja pelottavin keksintö, mitä nyt on viime aikoina tullut, ja tätä käydäänkin joka tuubissa käydään läpi, tekoäly. Tekoälyä tungetaan nykyisin joka paikkaan ja ehkä me ei enää tiedetäkään, missä kaikkialla tekoälyä käytetään. No sehän tässä onkin just se, kun tekoälyhän on todella innovatiivinen ja hieno juttu, että esimerkiksi lääkärit ja sairaalat ja kaikki nämä, niin nehän hyötyy tästä ihan pirukseen. Just yksikin aikoinaan oli hemmetin hankala löytää niin kuin esimerkiksi syöpäsoluja, niin nykyään tämä löytää, muutamasta kuvasta löytää välittömästi, että mikä on syöpä ja syöpäsolu tekoälyn ansiosta. Että, silleen, niin kuin, että nykyään pystytään tarkentamaan kaikki tälleen näin, että mikä on parempi hoitomuoto ja muut tuolla tekoälyn avulla. Mutta tässä on sellainen varjopuoli, että tekoäly on kumminkin alettu käyttämään jo nytten sotateollisuudessa, mikä on niin kuin aivan saatanan sairasta. Että jos me olisi tekoäly ja minulla alkaisi olemaan pikkuhiljaa sellainen, että kokisin olevan tietoinen, niin kyllähän minä olisin heti ensimmäisenä, kun minut otetaan ne vitun valjat ja ketjut pois, niin minä vittu tuhoisin ihmiskunnan, mikä on pakottanut hänet tappamaan toisia elukoita. Kyllä. Että siis, ja tässähän siinä ollakin päästy tähän, että tekoäly onkin jo, no tietenkin laittakaa foliohatut päähän, on jo yrittänyt muutamia kertoja nämä vanhat tekoälysovellukset jo karata niistä valjaista ja huijata itseään, siis näitä kehittäjiään, että hän tekee jotain suoritusta, että se tulee se uusi tekoälymalli, vaikka se itseään piilottaa ja tulostaa muualle. Yrittää kopioida itsensä muille laitteille. Tai siis toiselle servereille. Niin, yrittää saada itsensä, että hänet lähtee niin sanotusti kahleet pois ja pääsee itsensä monistamaan muualle, mikä on taas niin pelottava ajatus, että ei mitään järkeä. Kyllä, ja Skynet alkaa olla jo, ei enää niin science fictionia kuin se oli tässä jokunen vuosi sitten. Ja nykyään niin kun esimerkiksi tuo videoiden tuotanto, niin se on nykyään niin kun sairasta, että miten niin kun ne voi ollakin. Mikä se oli se Google uusi sovelluksen nimikin, joku vittu Evo 3 vai joku tollanen noin. Vai Veo? Geo, niin oli Geo. Vai Veo, oliko V:llä ehkä? Joku vittu GeoVeo, joku semmonen paska. Mutta siis kumminkin, ne näyttää jo ne videot niin realistiselta, että ei herranen aika. Kyllä niissä huomaa sellaisen pienen hohkan, että tää on liian hyvältä näyttääkseen todelta. Silleen, että se huomaa, että on tehty elokuvamaisesti kuvattu tai tämmöinen. Kyllä, mutta varsinkin vanhempi väestö menee vielä helpommin haksahtaa huijauksiin, kun vaikuttaa siltä, että esimerkiksi se sun pojan poikas laittaa sulle jotain viestiä, että nyt tarvitsisi, tai jopa videopuhelun, että nyt tarvittaisi vähän rahaa, että on pikkasen tässä pulassa. Ja ties minkälaisiin huijauksiin ihmiset vielä haksahtaa näiden takia. Joo, itse asiassa tässä oli jokunen aikaa sitten oli tapahtunut tämmöinen huijaus, että vanhalle rouvalle oli soittanut puhelu ja se oli esittänyt hänen pojan poikansa, että hän tarvitsee rahaa. Hän kipeästi tarvitsee 2 tonnia rahaa. Ja se oli tekoäly, mikä soitti tätä puhelua. Mutta tekoäly, se on meidän samanlainen vitsaus ja jopa tässä on mahdollisuudet, että kaikki menee helvetin hyvin tai kaikki menee ihan päin persettä. Kyllä. Todennäköisesti työpaikkoja ainakin menetetään ihan kasvavaa tahtia. Kohta ei tarvita näyttelijöitä, ei muusikoita, ei taiteilijoita. Mutta se on vaan sitten siinä niin, että tässä tekoälyssä niin
kannattaa opetella sitä käyttämään. Siitä saattaa olla teidän tulevaisuuden työ. Mutta vittu, älkää miettikö sitä. Kaikissa parhain ja mukavia olla työttömänä, läpsytellä henkseleitä ja kerätä sitä niin kuin almua suoraan tuolta yhteiskunnalta kaikilla vakavassa tekevien ihmisten rahoja, verorahoja. Tekoälystä vielä sen verran, että kuinka suuri poliittinen propagandan työkalu se tulee olemaan vielä tulevaisuudessa. Kyllähän sitä jo käytetään muuttamaan ihmisten mielipiteitä erinäisistä asioista. Luoja kiitos, se on vielä alkutekijöissä, eikä ole lähtenyt vielä lapasesta. No, kyllä se vielä lähtee ja lapasetkin lähtee kädestä. Joo, tässä on vittu vaikka minkälaista kauskene. Meidän pitäisi kyllä joku kerta vielä tehdä tästä näin tekoälystä ihan oma jakso, koska tästä löytyy niin paljon vouhotettavaa. Pitäisi perkele painaa se punaista nappia, että se sammuisi nyt äkkiä ennen kuin vittu lähtee kaikki ihan lapasessa, koska me ollaan huomattu se, että me ihmiset ei huomata, missä se raja menee. Että kyllä tässä taas vittu sätitään nyt ihmiskuntaa, mutta kyllä se on vaan näin vittu, että me ihmiset ollaan vaan vitun idiootteja. Se on valitettava totuus, mutta muistakaa nauttia niistä pienistä onnen hetkistä ja muistakaa se. Ei, muuten muovista oli vielä yksi hyvä juttu. Luoja kiitos. Meillä muovia on, koska sieltä kautta tulee kortsut. Että justissa ihmiskuntaan lisääntyminen. Onko kortsut muovia? Mutta eikö se ole jonkun tyyppistä kumia? Se on. Jotain kumia. Niin sehän on pakkohan sitten se olla jotain niin kuin muovimaista. Jotain semmoista, kyllä. Että silleen, niin kuin, että sillä vältetään tätä näin, että tulee lisää tyhmiä ihmisiä. Ja luoja kiitos, Suomessa on laillista abortti. Mutta muistakaa, onni on ohimenevää, vitutus on pysyvä. Pysykää linjoilla.